Moikka. Tänään hyvissä muoveissa on vuorossa uinti. Minulle se tällä kertaa tarkoittaa talviturkin heittämistä, uskokaa tai älkää. Ja te saatte todistaa sen tällä videolla. Mulla uinti jää todellakin siihen kertaluontoiseen vastautumiseen. Mutta toivotaan, että kesällä on lämmintä ja vedet lempeitä ja saadaan uida paljon. Se olisi nyt niin kuin menoa. Pidetään itsestämme ja toisistamme hyvää huolta. Moikka!